asiantuntijoita tässä, että miksi Jonne juo. No minkä takia Jonne juovat? Ihan niinku Pärinä. vuoksi. Se on vähän niinku tälleen. Että voi pyystä ja sitten pelata kaiket yöt, niin pitää hereillä. Voidaan päättää, että syöritetään nämä helvehikimämme. Kehu. Se on vielä itseään. Jonne Janne Karttunen epäili, että nuoret juovat energiajuomia sun takia. Onko näin? Kyllähän sitä hassu tunne tulee, mutta ei sitä kyllä voi yksikään aleksunua. Miten kuvailisit tätä tunnetta? Jaa, en mä tiedä, semmonen pärinä. Pärinä.